No Jyrki tässä moi. Piti sitten tulla kipeänäkin kuitenkin tekemään video. Mä oon tosissaan ollut jo tässä viikon verran sairastellut ja edelleen on kipeä, mutta haluaisinpa nyt kuitenkin kivuta tänne lauteille hetkeksi aikaa lämmittelemään. Moni on kysynyt, että onko tämä nyt sitä muotitautia, en tiedä, mistä näistä tietää. Kotitestin mukaan ei, mutta eihän niihin voi luottaa. Kaikenlaista on nyt liikkeellä, tuntuu, että kaikki on nyt sairaana. Varsinkin kaikki valopäät on sairaana. Mä luulen, että tässä on myös tämmöisiä puhistuksia meneillään. Vähän niin kuin 2019, mä olin tuolla Bosnian pyramiidilla juhannuksena. Ja minä ja siitä ryhmästä aika moni muukin sairastui. Semmoiset ihmiset, jotka ei koskaan kipeänä, tuli kipeäksi ja matkanjohtaja ihmetteli, että täällä ei koskaan kukaan sairastunut. Että on aivan käsittämätöntä, hän itsekin sairastui. Jokaisella oli vähän erilaiset jutut ja keltään ei löytynyt mitään taudin aiheuttaja, ei mitään. Mulla oli 5 viikkoa kurkku niin kipeä, että mä heräsin yöllä siihen, kun mä nielasin. Mitään ei löytynyt. Ja pientä kuumeilua, ei muita oireita. Ja silloin eräs näkijä katsoi tätä hommaa ja sanoi, että oli kaikilla tämmöinen puhdistusreaktio, joka tuli niistä energioista, mitä me siellä Raavne-luolastoissa kohdattiin. Mutta joo, tässä voi olla kyse samanlaisesta, koska nythän on ollut tässä alkuvuodesta aikamoisia energianostoja. Ja mä luulen, että se varsinkin meillä valopäällä, niin se tuuppaa meitä ylöspäin ja vanhasta pitää päästää irti. Ja silloin se tarkoittaa tämmöisiä flunssan kaltaisia oireita. Anyways. Mä olin viime viikolla, eli 2. päivä helmikuuta. Mä olin ton Symboli-podcastin vieraana. Terveisiä vaan, Lassi ja Kasperi, nuoret kaverit. Ihan hauskaa läppää meillä oli. Se oli 2. päivä helmikuuta 2022, eli 02022022. Ja numerologiassahan nollia ei lasketa, eli siinä on pelkkiä kakkosia, selvä porttipäivä. Ja nyt mulla tuli mieleen yhtäkkiä semmonen, että tossa syksyllä ystäväni Zion Serafina Sipola, tunnettiin ennen nimellä Piritta Sipola, jolla on tämä Rakkauden kanava, YouTube-kanava. Hän laittoi mulle viestiä, että mä olin yöllä vierailu hänen unessaan ja muistuttanut, että muistanhan sitten, että 2. päivä helmikuuta 2002 on Andromedan neuvoston kokous. Tämä tuli mulle vasta jälkeenpäin mieleen. Nimittäin sen 2. ja 3. päivä välisenä yönä mä unessa, se oli hyvin unenomainen, mä kävin taas aluksella. Mä tavallaan puoliksi herään siihen, kun mua tullaan hakemaan. Ja sitten mä tunnen sen, kun leijailaa tuosta ikkunasta tai katon läpi ulos ja sitten lähdetään eri suuntiin. Tavallaan se kiihtyvyys ja ilmavirta tuntuu siinä. Mutta sitten tällä kertaa mä en kyllä muista sit yhtään mitään. Se niin kuin pyyhkiytyi kaikki pois sitten. Mutta jossain käytiin, joku kokous oli. Andromedan neuvoston kokous. Aamulla mä heräsin, mulla oli kurkku kipeä. Ja mä oonkin ollut siitä lähtien sitten kipeä. Ja moni on sanonut, että nyt tosissaan 2. päivä helmikuuta avautui semmoinen portaali, joka sulkeutuu 22. päivä helmikuuta 2022. Siinä on vielä enemmän kakkosia. 220-22022. Kas kummaa, mä olen silloin totuuden etsijöiden vieraana. Eli hakeutukaa silloin, jos haluatte kysyä multa kysymyksiä, niin hakeutukaa silloin
totuuden etsijät livestreamiin. Nimittäin sinne ei ole mitään etukäteistä aihetta, vaan sinne sitten yleisö saa mua pommittaa kysymyksillä ja mä voin vastata, jos osaan. Saa nähdä, mitä silloin tapahtuu, mutta en mä kyllä sinne asti aio olla kipeänä. Olipa tää sitten puhdistusreaktio tai mikä hyvänsä. Mitäs muuta? No nyt tämä matriksi, nyt te todistatte sitä matriksin hajoamista, mistä mä oon, ja moni kaikki on puhunut sitä pitkän aikaa. Eli tässä kaikessa on kyse ihmiskunnan ylösnousemusprosessista. Ja siihen liittyy, että tämä meidän nykyinen 3D-matriisi, se hajoaa, se luhistuu, että me päästään nousemaan sinne 4. ja 5. Monet näkijät on luvannut 10 hyvää ja 5 kaunista, vaan miten sanota menee. Mitään näitä ei voi tuoda. Meille ei tuoda uusia parannusmenetelmiä, meille ei tuoda vapaata energiaa, ei mitään näistä, ennen kuin tämä matriksi on purettu. Tai sillä tavalla, että tämä kabaali on suistettu vallasta. Koska kaikki muu, mitä yritetään tuoda, niin ne kaappaa omaan käyttöön ja käyttää niitä kansalaisia vastaan. Heidät täytyy ensin nujertaa, poistaa tästä pelistä kokonaan. Vasta sitten tuodaan niitä kaikkia, mitä ihanne yhteiskuntaa kuuluu. Aha, tämä tuodaan tähän väliin. Nyt on somessa kiertää semmoinen juttu, että aluehallintoviraston tämmöisessä palaverissa, Zoom-palaverissa oli johtaja kehottanut kaikkia työntekijöitä varautumaan noin 3 päivän katkokseen. Että voi olla, että on sähköt poikki, voi olla, että on veden tulo poikki ja kommunikaatiokanavat ei toimi. En tiedä, onko tässä perää. En tiedä, mihin se perustuu, jos siinä on perää. Että mitä on tapahtumassa. Tiedän, yksi näkijä on sanonut, että kuule Jyrki, kyllä nämä tulee Suomeenkin nämä katkokset. Et varaudu vaan. No mä sitten tossa yksi päivä meditaatiossa, nyt ei ole paljon muutakaan tekemistä. Meditaatiossa kysyin sitten, niin kun halusin, pyysin tietoa, että onko tämmöinen tulossa Suomeen. Ja vastaus oli, että kyllä se näyttää todennäköiseltä. No sitten mä siinä, että no kauanko se sitten kestää todennäköisesti. Ai niin, sanottiin, että kyllä se on todennäköisesti semmoinen katkos tulee, mutta ei aivan vielä. Ei aivan vielä. Eli kyllä mä ainakin ehditän tämän flussan sairastaa tässä. Luultavasti ehtii tehdä paljon muutakin ennen kuin se tulee. Mutta joo, mä kysyn, että mitä sitten, että kauanko se mahdollisesti kestäisi. Niin vastaus on, että se riippuu siitä, että kumpi menettely valitaan. Mä oon, no mitkä nämä 2 menettelyä sitten on. Niin toinen on armeijamenettely ja toinen on siviilimenettely. Ja sen enempää informaatiota siitä ei nyt sitten herunut. Mutta joo, ehkä tulee sitten. Ehkä tähän liittyen, ehkä ei. Keijo Kuosmanen tuolta Savosta laittelee mulle silloin tällä aina WhatsApp-viestiä. Hänelle tulee kaikenlaisia näkyjä. Hän näki tämmöisen, että aika paljon tätä meidän poliittista johtoa kopitetaan ja heidät viedään laivaan, joka sitten lähtee seilaamaan kansainvälisille vesille. Ja siinä vaiheessa, kun se laiva on kansainvälisillä vesillä, niin siellä voidaan pitää tämmöistä vähän niin kuin sotilastuomioistuinta.
Ja sen jälkeen nämä kaikki ympäri maailman ilmeisesti viedään johonkin saarelle, jossa he saavat sitten jatkaa keskenään. Mutta heitä ei enää päästetä ihmisten ilmoille sieltä. Mulle tämä resonoi. En tiedä, resonoiko sulle. Ja enkä tiedä, liittyykö tämä mihinkään. Mutta kunhan nyt vaan tämmöinen tuli mieleen. Nyt kun päästiin puhumaan tästä Keijo Kuosmasesta, jos nyt muistan oman, tai siis hänen nimensä oikein, niin hän laittoi myöskin tämmöisen, että hänelle tuotiin, että meille tuodaan uudenlaisia energiamuotoja. Ja hän näki, että vety liittyy siihen oleellisesti. Eli näitä meidän olemassa olevia sähköverkkoja käytettäisiin kyllä hyväksi, mutta se sähkö tuotettaisiin eri tavalla, ja että siihen liittyisi vety. Ja sitten vasta lopulta me ei tarvita enää näitä sähköverkkoja, vaan jokaiseen kotiin tulee semmoinen laatikko, boksi, jolla jokainen talous voi itse kehittää oman sähkön. Ja sitten pienillä kyläyhteisöillä voi olla keskitetty sähkötuotantolaitos, mutta se on täysin ilmaista energiaa. Ja näitähän on tämmöisiä, Teslahan teki tämmöisiä keksintöjä, tai eihän niitä itse keksinyt, vaan hänelle tuotiin niitä toisista korkeammista tietoisuuksista. Ja Nikola Tesla, hänellä oli tämmöinen vapaa-energia käytössä, mutta kas kummaa, hänet hän pidätettiin ja hänen koko kotinsa ratsattiin ja koko työnsä tuhottiin ja kaikki tutkimustulokset päätyi jonnekin, eikä niistä enää sen koommin sitten puhuttu. Näin tämä maailma on toiminut ja tähän tulee muutos. Siihen liittyen, tähän vetyyn, mulle on taas tuotu vahvasti, että nämä polttomoottoriautot pystytään muuttamaan vetykäyttöisiksi. Ja tässä kävikin mua tapaamassa yksi mies, joka käyttää itsestään nimeä Aaro. Ei ole oikea nimi, mutta hän sanoi, että hän on perehtynyt näihin patentteihin jo yli 10 vuoden ajan. Tutkinut kaikkia näitä juttuja ja sanoi, että tämmöiset, hän katseli niitä mun vanhoja autoja, mitä mulla on firman varastolla ja sanoi, että nämä pystytään muuttamaan ihan helposti vetykäyttöiseksi. Että jopa se auton oma laturi, sen teho riittää tämmöiseen vedyn kehittimeen, millä vedestä erotetaan vety ja happi. Eikö se aika jännää? Että vesi, H2O, siinä on kaksi osaa vettä ja yksi osa happea, tällä yksinkertaistetusti. Ja vety on erittäin herkästi syttyvä palava kaasu ja happea tarvitaan palamiseen. Mutta tämmöisenä yhdistäjänä kuin vesi, se on kemiallisesti tosi vakaa, sitä ei meinaa saada hajotettua millään. Mutta siitä on ollut paljon keksintöjä, mutta nekin on aina, kummasti ne omistajat katoaa, löytyy hukkuneena joesta ja niin poispäin, ja sitten niistä ei kuule enää mitään. Mutta hän sanoi, että hän on tutkinut patentteja, vedestä pystytään ihan tuollaisella auton laturilla erottamaan vety ja happi, ja sitä vetyä voidaan sitten käyttää polttoaineena auton moottorissa. Tosin syytysennakkoa ei kuulemma saa olla juuri yhtään. Se vety palaa niin paljon nopeammin kuin bensiini tai alkoholi. Mutta tämmöistä on tulossa. Eli hyviä uutisia nykyisten autojen ja vanhojen autojen harrastajille, että vaikka bensa maailmasta loppuisi ja öljy, niin ei hätää. Sieltä on tulossa täysin hiilineutraali, täysin ilmainen polttoaine. Se onkin sitten mielenkiintoista, paljonko se vesi sitten maksaa ABC:llä, kun sitä tankkaa.
Siinä tulee varmaan vesivero. 2 euroa litra tankkaat vettä. Mutta sitä ennen varmaan tulee, että tankataan vetyä. Eli sitä vetyä tehdään keskitysti jossain. Ja mä näinkin itse asiassa jonkun uutisen, että Suomessa itse asiassa joku firma jo valmistelee vedyn tuotantoa sillä tavalla, että sitä käytettäisiin raskaan kaluston, siis kuorma-autoissa. Mielenkiintoisia juttuja, mutta niin kuin mä sanoin, että näitä ei oikeastaan mitään ei voi tuoda ennen kuin se kabaali on kukistettu ja sitä nyt tavallaan nyt se kabaali on ajettu nurkkaan. Tämä pimeä eliitti. Ja nyt me nähdään tämmöisiä kaiken näköisiä iskuja. Mutta me nähdään myöskin tämän narratiivin luhistuminen. Tämä koronanarratiivi luhistuu kovaa vauhtia, niin kaikki muutkin viralliset narratiivit. Tässä on jännä uutinen Amerikasta. Semmoinen miljardööri kuin John Malone on Discoveryn, Liberty Median, mikä on CEO, siis pääjohtaja. Ja Liberty Media omistaa Discoverysta suurimman osan. Ja Discovery ostaa Warner Median. Warner Mediaan kuuluu CNN-kanava. Ja tähän liittyy se, että tämä John Malone haluaa palauttaa vapaan tiedonvälityksen, jonka takia CNN:n johtaja Jeff Zucker sai kenkää. Tämä CNN tunnetaan, sehän on yksi härskeimpiä valemedioita, joka valehtelee ja piilottaa totuuden. Ja tähän liittyy tämmöinen mielenkiintoinen Suomi-yhteys MTV. MTVllä on sopimus CNN-kanavan kautta. MTV hankkii sieltä, ostaa niitä valeuutisia ja jakaa niitä eteenpäin. Ja tässä on toinenkin mielenkiintoinen yhteys. Tässä somessa, oliko Twitterissä, toimittaja Marko Saarikko tuli ulos kaapista niin sanotusti ja sanoi, että kyllä meillä toimittajilla on ollut vuodesta 2020 lähtien ohjeistus, mitä tästä pandemiasta saa kirjoittaa ja mitä ei. Ja toimittajia on ollut ohjeistettu puhumaan myönteisesti tietyistä poliitikoista, jotka on tässä pandemian keskellä, vetelee naruista, eli siis tietyistä ministereistä, naisministereistä. Ja toisaalta kaikki kriittinen pitää haudata. Eli koronasta saa, ja sitten kuinka sitä on hoidettu, saa kirjoittaa vaan positiivisesti. Ja kaikki kritiikki pitää vaimentaa koronahaitoista. Rokotehaitoista ei saa puhua mitään. Näiden rajoitusten tuomista haitoista ei saa puhua mitään. Näin. Jos mä oikein ymmärsin, niin nämä ohjeet on tullut MTVn uutispäälliköltä. Näin hän ainakin väitti. Ja hän muuten itse, tämä toimittaja, sai toisesta piikistä hyvin vakavia haittoja, jotka hän on kertonut, mutta mä en niitä tässä jaa. Sen verran kunnioitan hänen yksityisyyttä. Ylipäätään tästä päästään siihen taas. Nyt tulee tämmöisiä aasinsiltoja näköjä. Mulla on vaikea pitää niin kuin ajatuksia koossa, mutta tästä tulee tämmöisiä sopivia aasinsiltoja. Tästä päästiin nyt siihen, kun mä oon sanonut, että pitää seisoa siinä omassa voimassa, että mitä se on.
se on sitä, että sä pysyt siinä omassa totuudessa, noudatat sitä sun omaa sisäistä totuutta. Jos sä olet toimittaja, sä et lähde tähän valehtelun linjalle, vaan sä kerrot, mikä on sun mielestä totta. Jos sä oot viranomainen, sä toimit sen mukaan, mikä sinusta tuntuu oikealta, eikä niin kuin sinua käsketään. Jos olet lääkäri tai sairaanhoitaja, niin sä kerrot sen, mikä on sinusta oikea ja totta, eikä sen, mitä käsketään. Koska yleensä se, mitä käsketään, on ristiriidassa sen kanssa, minkä sä tunnet oikeaksi. Onpa jännä, tästä tämmönen sininen valo ympäröi mut. Mä näen oikeastaan nyt pelkkää sumua ja tässä ympärillä on semmoinen sininen halo. Tosi erikoista. Tosi erikoista. Joo, on jännä. Edessä näkyy sumua ja reunamilla näkyy sininen halo. Tai se sumu muuttuu niin kuin sinertäväksi. Jotain jännää tässä tapahtuu. Tosi outoa. En tiedä, näettekö te mitään. Ehkä voitte sitten kommentoida semmoiset, jotka näkee energiakenttiä. Niin, sitä on omassa voimassa seisominen. Teet sen mukaan, miten se sun sydän ohjaa. Tästä tultiinkin sitten, päästiin tähän lääkäriin, Mikko Laaksoon, joka tuli niin sanotusti ulos kaapista ja kertoi, että kun normaalisti rokotettuille äideille on ohjeistus, että he ei ottaisi mitään rokotteita odotusaikana. Nythän on annettu ohje, että ottakaa vaan koronarokote. Ja näin tapahtui viime syksynä. Ja nyt se näkyy sitten. Nyt on tammikuussa syntynyt ennätysmäärä lapsia, joilta puuttuu silmät. Tai osalta puuttuu ohut suoli tai paksu suoli tai hermojärjestelmä on kehittymätön tai nenä on epämuodostunut tai sormia tai varpaita on liikaa. Tai sydän on epämuodostunut. Asia on ihan karmea, mutta ehkä tämä on nyt sitten se, mikä herättää suomalaiset vihdoin viimein. Ja kun tämä tieto tuli ulos, niin eikös THL ja Fimea rientänyt selittämään, että on tilastoharha. Mutta kun tämä tilastoharha on, ei pelkästään Suomessa, se on ympäri maailman. Herätkää nyt ihmiset hyvänä aikaa. Ja seiskää siinä omassa voimassanne. Älkää lipsuko sitä omasta totuudestanne jonkun suosion takia tai työpaikan takia tai oman perheen tai oman suvun hyväksynnän takia. Pysykää siinä omassa totuudessanne. Sitä on omassa voimassa seisominen. Tätä ei voi tarpeeksi korostaa, koska tämä on se aika, kun jyvät erotellaan akanoista. Ja siinä on oleellista se, otatko sinä itse oman osuutesi tästä vastuusta, oman itsesi ja meidän lasten tulevaisuuden suhteen. Koska nyt on aika kantaa se vastuu. Ja kaikille virkamiehille, poliiseille,
aluehallintovirastoille, THL, ministereille, kansanedustajille. Tässä on vaakalaudalla teidän kaikkien lasten tulevaisuus. Miettikää sitä. Tehkää päätöksiä sen pohjalta. Tulipas siitä saarna. No niin. Niin joo. Sitten. Mä en tiedä jääkiekosta yhtään mitään. Mutta nämä oppaat haluaa aina tuoda asioita vertauskuvina. Ja mä rakastan vertauskuvia, koska ne jää mieleen. Ja niihin on helppo sitten palata myöhemmin, koska muuten tahtoo olla niin, että asiat unohtuu. Niistä ei saa enää kiinni uudestaan. Nyt se sininen halo muuten hävin. Jääkiekko, joo. Lätkämatsia ei voiteta sillä, että siellä sooloillaan, vaan siellä pitää joukkueena, tiiminä tehdä yhteistyötä ja etsiä niitä ratkaisupaikkoja. Sitä peliä ei voiteta myöskään keskittymällä vastustajan torppaamiseen, vastustajan taklaamiseen tai estämään vastustajan maalintekoa. Vaan se peli voitetaan keskittymällä siihen omaan peliin, etsimään niitä ratkaisupaikkoja. Niin, näin toimii voittajajoukkue. Ja nyt kun vielä tästä laajennetaan, jaha, nyt se tuli se sininen halo takaisin. Tästä kun laajennetaan vielä, niin tämä peli on semmoinen, että olisi ratkaistavissa myöskin ylivoimapelinä. Sillä tavalla, että sieltä katsomosta ne katsomot tulevat mukaan siihen peliin. Valitettavasti he eivät vaan vielä ole ymmärtäneet, että säännössä on tämmöinen kohta, että he voivat itse osallistua peliin ja ratkaista sen ylivoimalla. Ja nämä katsojat ollaan me kansalaiset. Mutta suurin osa kansalaisista ei tiedä tätä. Ja meitä on siellä pelikentällä vaan pieni kourallinen toistaiseksi. Mutta taas ratkaistavissa ylivoimalla. Ei tarvita mitään suurta strategiaa. Ei tarvita suurta osaamista. Ei tarvita muuta kuin ylivoima, ne numerot. Ja valitettavasti suurin osa kansasta on vielä kaiken lisäksi tällä propagandalla niin harhaan johdettuja, että he ei edes ymmärrä, että kumpaa joukkuetta heidän pitäisi oikein kannustaa. Eli tämä on tämä tilannekuva tällä hetkellä. Mutta joo, kyllähän tässä tuli nyt taas kaikenlaista oikein soijaa pukkaa, tai lähteä lepäämään, mutta nähdään taas pian. Ja koittakaa peuhata mahdollisimman vähän niissä agendoissa ja peuhatkaa mahdollisimman paljon tuolla lumihangessa ja luonnonhelmassa. Saunokaa ja ehkä kaikkea semmoista mahdottavaa. No niin, heippa vai.